you ever lost anyone? My parents. What would you do to get them back? Anything. Madina Taburova. Sillä on kansainvälinen etsintäkuulutus päällä ollut 14 vuoden ajan. Tämä nainen ei ole, kuka se väittää olemassa. Sun uusi nimi on Mari Saari. Sä oot sosiaalivirkailija. Me annetaan sulle meidän tiedot ja sä et kerro meille mitään. How did you find me? Miksi Taburova antoi ottaa itsensä kiinni? Jos se Taburova epäilee mitään, niin se tappaa sitä. Thank you, Mari. What the hell is going on, Medina? She's so close to you. I shouldn't have told you. I need your help. Anything. Don't say anything unless you mean it. You shouldn't have trusted her, Medina. I don't want to be a bullet. I'm the one who pulls the trigger.